Ja oikein hyvää päivää. Arvoisat katselijat, tästä lähtee lisää Geminin pelailua. Se lyhyt, pieni peli, joka viimeksi jäi kesken. Ei vissii kovin paljon jäljellä vielä tätä peliä tai enää, mutta katsotaan. Katsotaan mitä tuleman pitää. Missä minut oikein tässä on? Okei. Jossain toisella puolella. Jep. Ilmeisesti tämä on nykypäivää. Äsken oli menneisyys. Mutta pitäisikö nuo kaverit hoitaa pois sieltä menneisyyden puolelta vai voinkohan me jatkaa ihan tätä peliä vaan suoraan tässä paikassa? Voisin kyllä tappaa kaikki, tai pistää tajuttomaksi. Tiedä sitten kumpaa tässä oikein ajetaan takaa. Tuleeko tuolta joku? Mitäs mä tälle tehtäis? Nää on nyt hyppy... Aha, okei. Okay. Nää on nyt hyppykavereita. Tuolla on sähkö. Ehkä se kuolee sinne. Ei kun se on tommonen paneeli. Mun pitäis irrottaa se eka. Tossa ylhäälläkin on yksi paneeli. Viimeksi me testattiin sitä. Tuolla on semmonen räjähtävä esine. Jos mä otan sen ja... Näitä ei pysty heittämään. No, tehdään sille, että... Otetaan tosta toi ja... Noin. Kun kerran meillä on tuota... ajankäyttöjuttua. Aa, tuohan se oli toi aika. Vasemmassa yläkummassa näkyy. Line map. Joku sanoo silleen. Missä? I need to find a key. Joku alkoi ampuilemaan. Mitä siinä lukee? I love these. I don't think I ever read this one though. Oho! Meni aika lähelle toi isku. Open fire. Toi on aika kyllä OP toi ajan hidastaminen. Näin muuten kaverit oikein tykkää delata. No nyt ne tippu. Keycard found. You can now access the room that holds the processing annex key. Okei. Okay. Ilmeisesti toi joku paneeli, jota voi käyttää hyödyksi ja saastuttaa ihmisiä. Saastuttaa. Odotetaan tosta vaikka toikin. Mitäkö mä tekisin nyt, kun tuossa on kaksi jätkää? Missä se... Sori. Ei mun pitänyt sinua taklata. Koko ajan vahingossa taklaa sen. Jos mä heitän sen tohon, niin käykö siihen jotain? Ai jaa, ei mun pitänyt edes... Mä piti vaan laittaa se siihen, se kuoli. No, oletettavasti. Tää on vaan typerän helppoa vieläkin tää peli, että... Ei niinku oo tullut mitään suurempia ongelmia, vaikka tossa viimeksi kuolin kerran, mutta se nyt oli ihan sitä loppuhölmöyttä taas, kun mä olin lopettamassa nauhoitusta, niin testaili vähän tiettyjä asioita. You need to find a key. No mä sain yhden avaimen, mutta se ilmeisesti on tänne näin. Ai niin, tässä pitää oikeesti pitää pohjassa shifti, että pystyy juoksemaan. Pelannut liikaa Far Cry 4 taas, niin jäänyt toi toklaamiin päälle omaa mieleen. Senkin meni muuten läpi. Eikä se nyt ollut mitenkään erikoisen. Mitenkään erikoisen hyvä. Se oli kauhea riski niin se peli. Niinku oletettavasti oletinkin alussa, kun aloin pelaamaan sitä, mutta... Noista riskin hommista voidaan puhua sitten myöhemmin. Mulla ei mitään niinku suurempaa ajatusta niitä vastaan ole, koska ne myy kumminkin hyvin ja... Vaikka on samoin peli, ettei sitä välttämättä tarvii ihan kokonaan uutisoidakaan.
se toimii ihan hyvin, kunhan sin tulee niinku uusia pelimekaniikoita, jos saadaan ottaa jotain uutta siihen, mutta ei tarvi olla kumminkaan semmoinen, että se vaihdetaan aivan täysin. Call of Duty on vähän sama juttu, että se on myynyt niin hyvin, niin on miettinyt ne pelintekijät, että vähän turhaa tehdä mitään liikaa ylimääräistä kamaa siihen, tai vaihtaa moottoria sen hurjemmin tai mitään muuta suurempaa muutosta, niin pelataan näillä mitä on ja se on auttanut. Totta, tehdään se tälleen. Mä hidastan tossa vähän aikaa ja ai jää se! Mä otin väärän kohteen, sori. Tää ei vaan oikein oo tota. Mikäs siinä on? Interact tossa. What kind of tryhard keeps this kind of scary military photo at work? Mulhan koko ajan käyvät täällä toisessa paikassa, mutta tää jotenkin, no, tää on sit tuhoutunutta maailmaa. Menneisyyttä. Ei ku, nykypäivää, niinhän se meni. Hurry up! No ilmeisesti tätä pitää käyttää hyväkseen, mennä tähän näin ja käyttää uudestaan. Mutta ei sillä oikein oo mitään suurempaa merkitystä, muuta kuin tämmönen niin sanottu buslailu. Tämä varmaan sattuu, jos mä kosken siihen, niin ollaan koskematta. Mitäs tää? Wow. Niinhän se oli, mä pystyn hyppäämään korkeammalle, kun mulla oli toi ajanhidastus päällä. Okei. Okay. Mä en kumminkaan kuollu. 1% helttiä. mä kumminkin juutuin kattoo kiinni. Mielenkiintoista. Vissi aletaan opettelemaan nyt niitä speedrun-strategioita tai jotain. Ihan semmonen fiilis, että nää pelimekaniikoilla varmaan pystyy rikkoa tämän pelin aivan täysin. Jaha. Jos sä meet tonne noin, laittaa mukaan. Ei ku sinne niin, polta itses. No hyvä. Wow, se jopa huuru oikein. Joo, ei tässä. Melkein tekis mieli kyllä alkaa ruuttaamaan tätä peliä, silleen niinku ihan oikeesti. Kuoliks se? No nyt se kuoli. Tehän vaan niin. Ne tiesi, että se kuolee, kun se joutuu veteen. Vaan siinä, että tää on niin typerän helppo tää peli, että ehkä sä vähän syötät pelikokemusta pois. Voinko mä heittää sut? No, en. Ei se mitään. Mene tonne seuraks. Eiku siihen liukuhinnalle, noin. Noni, nyt se nousee. Hei, mitäs täällä on? Vielä oli vain kuollut. Pikkunen parkour meni kumminkin päällä tässä pelissä, kun pystyy pomppimaan putkien päällä ja kaikki. Aha. Joo, sinne ei mennä. Noi putket oli sitten näkymättömiä, eli pelkkiä visuaalisia objekteja, jos on hitboxia ollenkaan. Tai kollareja, mitä onkaan. Ok. Mitäs tää toinen maailma näyttää? Ei pysty vaihtaa tässä. Tulee vaan tyhjyyttielle. Ilmeisesti mun pitää. Ei, kun tuolla on vettä. Ei varmaan pidä mennä sinne. Tuonne noin. No niin, nyt pystyy vaihtamaan. Find a data center and log in. I'm in room 213.
Ilmeisesti mun pitää käyttää vaan tota hyväksi. Hidastusta ja pomppia paikasta paikkaan. Voiko tota... Voiko noitten kautta mennä? Voi. Tänne ei ollut kumminkaan mitään pelkkiä visuaalisia objekteja. Okei, tonne noin. Steel. Olisiko tässä joku kerättävä asia jossain? Niitäkin on mennyt ohi korvien kyllä ihan hemmetistä, kun ei oikein katsellut ympäriinsä niin tarkasti, että olisi kaikkia löytänyt. Jotkut oli pieniä, mutta niissä on kumminkin sama hohto tiellä, että ne pitäisi kyllä spotata suht helposti. Tonne noin. Tosiaan tämän pelailun jälkeen voisi katella vähän, että miten tää peli rikotaan oikein urakalla. Vähän niinku tossa Mirror Edgessä tai siinäkin, niin tota se näytti, että eihän sitä voi rikkoa millään, mutta voi herran jumala, sehän on ihan rikki se peli, kun alkaa katsoa vähän tarkemmin niitä speedruneja siitäkin. Se on aivan täysin läpeensä rikki. Tää varmaan, eikö tää pysty nostamaan? Pysty. Tota, mun piti tehdä tälle kaverille silleen, että heittää se tonne. Noin. No se kuoli jo, kato, ennen kuin mä edes pudotin sen. Tai päästin irti saman tien silleen, että peli käsittää, että ahaa, se on liian korkealla, mä kuolen saman tien. Ah, se kuoli. No, kaipa. Mä vaan pääsen yli tästä, kuinka huvittavaa tää on, että... No, ammu sinne. Voisko tätä käyttää hyväksi ja ampua kaikki toiset tyypit pois? Hyvin se kyllä ampuu. Ja sit se, kattokaa, kun se kuolee heti, kun päästään irti. Ei, nyt se ei kuollu. No. You find a key to the garage door, okei. Okay. se ei niinku kuollu saman tien, koska sillä oli tärkeä itemi hallussa. Okei. Okay. Okay. Mitenköhän mä oikein sain sen tuolta alhaalta poimittua sitten, että... Ehkä se tapahtuu ennen sitä pudotusta tai jotain. No, katsotaan. Kartaa katsotaan. Tää on se tulevaisuutta, elikkä meidän nykypäivää. Miksi tää muuten vieläkin kuuluu tää hälytys? Vai onks toi hälytys? Onks noita taustaääniä vai ambientti ääniä? En tii, jotenkin. Haluan kuuntelemaan, että siellä kuuluu vähän ylimääräisiä ääniä. Just toi. Wow, wow, wow! Katselin vähän ympärillä. Nää chapterit on ollut niin lyhyitä, että voin melkein alkaa etsimään niitä collectible itemeita. Niin kuin näette. Olipas level 7 tosi pieni. Some enemies can dodge thrown objects. Ahaa. Ne ei kumminkaan pysty väistämään sitä, että pystyn liftaamaan ne ylöspäin. Joo, mä luulen, että näissä loppuleveleissä tapahtuu semmoista, että en pysty nostamaan jotain tyyppiä ollenkaan pystyyn. Onhan tapahtunut jo. Ne oli joku heavy armori päälle ja pystynyt poimimaan. Mutta mitä väliä silloin? Sitten poimitaan jotain aivan muuta sen jälkeen. Vitsi, että Unreal 4 on muuten, se on nätti enkinä, kun ne on... Jotenkin valastuksen puolesta. Se on tosi nätti enkinä. Tehnyt hyvää työtä kyllä sen puoleen. Tosin Andre oli aina ollut hyvä henkinen. Well, look at this. It's an office. Mikä mä sulle tekisi? Oho! Oi, kato! Sieltä tuli tämmönen ninien jätkä. Sulla on haalikko. You find a key to open the door to the next area. Tää voisi olla ehkä vähän vaikeampi peli, jos mulla ei olisi tota
niin sanottua latautuvaa helttibaaria, mutta en tiedä. Ei se varmaan yhtään auttaa siihen faktaan, että tää on tosiaan siis ollut aivan käsittämättömän helppoa. Mä nyt en katson yhtään mitä tuolla oli, mutta ehkä tää on joku alternative path. Oisko? Okei. Okay. Tässä oli joku kerättävä asia muuten. Nobody is buying your BS, Renatus. Mitäs pystyy juosta noita pitkin? No, joko sillä tai sit hidastetaan aikaa, kumpi toimii. Okei. Okay. Eli se oli vaan salapaikka. Eli tässä on jotain siis, on ne piilotettu johonkin paikkoihin noin kerättävät asiat, mutta se nyt ei varmaan paljon pidennä kumminkaan pelin ikää. Saati sitten, onko ihmisillä kiinnostusta edes kerätä asioita tästä pelistä ihan loppuun asti, että sekin voi olla yksi semmoinen argumentti. Hyvän näköinen peli, ja hyvät pelimekaniikat sen puoleen, että mä tykkään pelata, mutta ehkä vähän liian helppo ainakin näin nopeasti katsottuna. Mitä se kuoli saman tien? Need more bodies to help. Mitäköhän sillä oikein tarkoitti? Mitäs tolle kaverille tapahtuu? Se on hengissä vielä. Ei, kyllä se on kuollut. Ainakin vasen käsi vippaa siihen malliin, että jotain eloa löytyy. Ehkä se on niitä viimeisiä hetkiä, kun kuolee, niin hermot käy vielä semmosia impulsseja läpi. Siis hetkinen, oliko toi niinku eli se oli niinku ihan nykypäivää toi. Nyt ollaan... Oltiin menneisyydessä. Tuolla on putki. Siellä on putki. Pitäisikö meidän mennä putkeen? Näyttäisi, että tässä olisi niinku paikka, joka menee tänne näin, eikä täältä ulos mieluumminkin. Katsotaan. Joo. En mä usko, että se on mikään paikka. Just follow the leader. Go here. Alex? I think I found the data center. Okay, but I will not leave you in here. I promise. Wait, so no waypoint? Alex? Are you there? Miten minä ikinä voisin lineaarisessa pelissä selviytyä ilman waypointteja. Voi ei. Minä en tiedä. Miten me selviydytään tästä, hei? Help! Se ampui tuon toisen kaverin läpi. Ei mulla mitään muuta ongelmaa ole tässä, mutta kun fysiikat vähän temppuilee. Vitsi nää ninjat, ne on kyllä ihan siis ihan superninjoita. Mulla ei oikein mitään millä tappaa sinut silleen niinku käytännössä. Mulla on tuoli. Look at that shit. No ei se tippu. Nyt se tippu. Oho, kato yksi heltti. Oh no guys, I'm going to die here. Mitä? Tuleeko sieltä lisävoimia? Taas, katko. Älä elä, hei, mitä? Mitä sulle tapahtuu?
Herran jumala. Se. Kuinka kuumottavaa. Nää aisilija käsi tonne jumiin. On niitä. Se syö minut. Seinä syö minut. Jos mä autan sinua vähän. Jos sä menet vaikka jumittaa tohon, noin yhä ylemmäs. Voi elämä. Mä oot mitään muuta voinut odottaa tältä peliltä kuin pieniä niin sanottuja collider-bugeja. Jotka on kaikki tämän pelimekaniikan ansiota. Alex? Can you hear me? Wait. It's not even in this time period. Ai se hävis. Jos jos NPC-tyyppi, vartija, pystyy klitsata itsensä seinän läpi tolleen ja jumiin. Joo. Tässä on pakko olla jotain keinoa, millä mä pääsen itekin seinistä läpi. Alex, I can see the data terminal, but it isn't letting me in. It's asking for a passcode. Makes sense. The deeper you go in the base, the tighter the security. So what do we do? Count on human error. I work at a tech company. No one leaves a passcode to memory without writing it down somewhere. A notepad, a sticky note. Just look around. This place is a mess. I can check in the past, though. Anteeksi. I can check in the past, though. Onks täällä jossain sticky noottia? Niin, tohon tarvitaan se avain, joo. Tai siis se passcode. Se on sattunut sinne. Okei. Mistäkään mä löydettäisi paperin palanen, josta... Olisko tuolla? 041219, en mä tommosta muista. Se lukee vaan, että memorize. Niin, olisi varmaan pitänyt kertoa sille tyypille. Sitten painetaan tota. Noin. Find your way to Alex. Oh, I'm in trouble. Why is he so padded? Nyt shit got real. Shit got very real. Very real indeed. Sitä ei pysty nostaa. Eikö pystykö? Pystyy hän nostaa. No niin. Minä olen heavy badded dude. Minua ei voi kukaan tappaa. Voi minua. Minä olen täällä ilmojen halaki menossa. Noin. Jos mä haluan semmosia... Tosta vaikka tommonen mä. Eiköhän se jotenkin joskus kuole. Oho! Noin. Pystyn niinku nostaa ihan kaikkea tässä pelissä. Oh my god, he's so heavily padded. Ja mitä Alex, mä teen? Mä nostan sen. Great. You're looking for some kind of detention area. Detention area. Kyllä tää on paljon siedettävän näköinen tällä FOV:llä. Se on vähän siinä, että se pystyy pelata default FOV:llä peliä. Tietysti riippuu sitä, että mihin ihminen on tottunut, mutta silti se on aikamoinen. Tuonne varmaan pääsee. En tiedä, miksi mä tänne menisin, mutta... Täällä on varmaan joku salapaikka. Pagolla.
Tää oli niin hyvin piilotettu, että this must lead to a secret area. Aha, se. Pitikö sinne oikeesti mennä? Varmaan siinä alhaalla olisi ollut ne kerättävät objektit. No, ei se mitään. Ei se mitään. You can TK hold objects in front of you to block incoming bullets. Joo, tiedetään. Mitäs sitten jos mä nostan semmosen elävän jätkän siihen toisen tulituksen eteen, niin kuoleeks nekin? Alex, if you can hear me, Verispugi. I'm in. Verispugi. Your ability to slow time has improved. You can slow time for longer and slow your enemies more. Ai, nyt ne mun kyvyt vielä paranee entisestään. Ok, eli... Not many of those Evo freaks left to test on. Mason better be sure he's got what he needs. And when he's done with them, if any survive, what happens to them? I don't think survival is part of the program. Jos vielä vähän helpottaisitte peliä, niin mulla olisi tämä peli niin kuin hyvästi handlätty. Joo. Mennään tosta sisään ja... Kuka ei kuulu varmaan sitä. Ei kuulukaan. Sinne vaan. Tonne ei pääse. Siinä on ovi, jonka voi repii irti. Tai no... Ilmeisesti ei repii irti, mutta ainakin sen pystyy aukaisemaan. Tämähän on vankila, sanoi Juha Sipilä. Tonnekin pääsee. Kato, kerättävä asia. Child's teddy bear. It looks like it was loved. Miten sä näet sen, että se oli rakastettu? It looks like it was loved. Kyllä mä yhden tavan... Siellä on joku aivan sekasin. Kaikilla on pussi ja lasit päässä. Aika erottista. Onkohan tää joku BDSM vankila? Alex, they were holding prisoners here in the past. I think they were experimenting on them. Well, no shit. Tulee vähän portali vielä. Mieleen. Ei! Niin paljon ninjoita! Mitä voi niille? Ai, molemmat kuoli. Mun selässä oli vihulainen. Hei, se tappaa mut. Oh no. Koko mut tulee niinku yksi heltti vaan jäljelle. Onko se sille, että ne voi vetää ton yhden heltin trespointin yli? Vaan siinä on aina joku limitti, että jos on yksi heltti ja sit ne osuu minuun, niin mä kuolen. Mutta ei voi ikinä mennä niinku se 50% suoraan miinuksen puolelle. Täällä oli prisunereita, joo. No, olkoon vaan. Vai päästäänkö me kaikki ulos täältä? Vaihdetaan menneisyyttä. Jaa, katos. Siellä ei ollutkaan enää nykypäivänä mitään platformia. Onko paha olo? Taitaa olla vähän paha olo. Mikäs tuolla? Siellä on paikka, ne pääsee. Mutta miksi tänne pääsi? Hyvä kysymys, tonnekin pääsee. Sielläkin on mitään. Pitäköhän voisit mennä tonne noin.
Täällä oli paikka, mihin pääsee. Mut tämäkin on tyhjä. Ilmeisesti tonne sitten. Joo, sinne pitää mennä. No. Wow. Eipä se tää vaikeampaa ole. Tää on taas nykypäivä. Tonne pitää mennä. No, tää on varmaan joku reitti. Mistäköhän me päästään sinne oikein? Control room. Ei vissiin päästä ihan tosta noin. Takasin kyllä pääsis vielä. Ai sit pääsee vaan suoraan, ihan turhaa otin tommosen hypyn. Tosta pääsee läpi. Kartaa hyppää, pääseekö täältä yhtään mihinkään ensinnäkin. Yläkerta näyttää aika tyhjältä. Onks noi auki? Ei. Ja sit ei pääse mitenkään klitsaamaan itsensä läpi, eikö vaan? Entäs mä teen näin? Ei. Eti jo nyt juttuja, mitä ei pitäisi etsiä. Ei tuollakaan mitään, okei. Tossa on paikka, katos. Siellä oli ritilä. Ilmanvaihtoputki. No niin. Siitä eteenpäin ja läpi sen kontrollihuoneen. Some kind of control station, but it's trashed. Oli siellä yksi hengissä, mitä mä äsken näin. Oho, se ei kato. Sitä ei kiinnostanut. No mitä? Mitä se tapahtuu? Se unohti tossa ajassa, että sitä vastaan hyökkäsi joku. Olikohan se kenties kova tälli päähän tai... Tai mitä siinä tapahtuu? Pääseekö tätä kautta? Tuolla on vissiin ikkunat. Pääsikö niitten pää... tuohon ei pysty hyppäämään, okei. Mitäs täällä on? Siellä on joku kerättävä asia. Just a little bit disturbing. Tuonne pitäis päästä, mutta... Nyt ei näytä olevan mitään. Looks like this door needs power to open. Oh, a generator might work. Ai niinku tämmönen vai? There's no power anywhere in here. Well, now there is. Oops. Let's see if the elevator still works. These guys look like trouble. This soldier looks special. Tämä sotilas näyttää erikoiselta. Katsotaan mitä ne pystyy tekemään. Onko ne hurjan vaikeita tappaa vai onko ne jotain vähemmän hurjia. Tuolla on ne sotilaat, katsotaan miten ne osaa. Mun pitää ekaan tappaa nää jotenkin, no.
Ai niitä ei pysty nostamaan, no. Niin. Miten sillä on väli, kun ne pystyy tappamaan? Joo. Vähän niinku straightforward peli ollut tähän mennessä. Mennään eteenpäin ja... niin, mennään eteenpäin. Hyvä speed game varmaan, ei siitä mitään niinku mielen hivettäkään. Tämä menisi varmaan tätä vauhtia. Olisiko kuin parikymmentä minuuttia ehkä menisi läpi. Lataosat on aika pitkiä kylläkin. Mutta missä ne pitää Alexia? Missäkään ne pitäisi? Mennäänpä katsomaan, ottamaan asiasta selvää. Oho, se meni hajalle se ovi. Mikäs hazardi tos oikein on? Mitä noin niinku tarkoittaa? Tää on tulivaaraa tai? En mieti. Tulivaaroja. Tänne tarvitaan avain. Tosta ei pääse. Ahaa. Eli tää koko paska niinku hajoo, jos tuo siihen pistää. Mitä? Onks se joku throw an object here merkki vai mitä tuo tarkoittaa? Hey, you! You are a guard. What are you doing down here? I'm looking for a friend of mine. Please, you gotta get me out of here. If you get me out of here, I can help you find your friend. How do I know I can trust you? Got a better option? Good point. Let me see what I can do. Let me see what I can do. No mitenkä mä voisin tehdä sun hyväksesi? Onko tästä mitään käytännön hyötyä? No okei. Te ootte hurjan tarkkoja niillä teijänä. Oho, se kuoli sinne. Hei, mä sain jonkun saavutuksen. Red Monster. Hei, ku Mauser. Monster. Melkein sama asia. Täällä ei oo mitään. Se... Hidastu. She's here. Ootteks te niinku mun perä tullut koko ajan? Teet on... Tuotte aika pahas paikas itseasiassa siinä. Miten ne voi hukata minut saman tien? These guys are stupid. Okei. Mennään ilmaventtiin. Se näytti niinku jotain merkkiä, että get in the air vent. No, se on jossain tuolla 58 metrin päässä, että... Follow the waypoint. Tää hyppy on vähän semmonen floating bizarre thing. En varmaan takas pitänyt mennä vai? Ei. Joo. Pitää löytää joku ventti jostain. Okei. Aletaan etsiä venttejä. Sehän oli sopivasti kaatunut siihen päälle. Oliko se tois pavannut uudelleen tohon vai? Eikö mä tuhonnut kaikkia niitä? Well, either way. It's still dandy. Well, okei, okay, se oli...
Se oli nykyisyydessään standing. Mikäs paikka tää on? Pitää varmaan mennä tänne näin. Oho! Se on ninja motherfucker! Yeah, kato! Tulee! Jos mä otan vaikka tämmösen, niin kuolet se siihen. Mitä se vetää tämän ninja-liikkeen tämän? Hei! I got a chair! Oho! Noi, molemmat lens. No. Hyviä ninjoja. Harmi, kun teistä on vaan mitään hyötyä tälle yritykselle. Täällä on liftattavia. Mikä toi ääni on? What's that noise? Täällä on varmaan taas niitä kerättäviä asioita jossain. Onko täällä oikeesti mielenkiintoa etsiä tämmössä pelissä kaikkia asioita? Ehkä se on se ainoa mielenkiintois koko pelissä, mutta se saattaa ollakin hyvin se pointti. Ah, ne pystyy repiin näitäkin. En tiedä mihin se kuoli. No, se nyt kuoli jonnekin. But well done. Artists are always misunderstood and treated the worst. Hope he's happy. Wherever he is. Kato, se ampui kovasti tämä kaveri. Huh? Ampuks se? Ani. Ammu. Noin, ammu lisää. Ammu. Näytä missä sinusta oikein on. Kato, yks men läpi. Remember the vines in the past. And how much they grew. How big was this tree back then? Otan tuosta mun heltti nyt, niin voisin vähän katella ympäri tarkemmin. Ai nyt mä pystyn niinku poimaan se. Noin, päästi siitä eroon. Mitä jos se kasvaisi jonkun duktin alla? Under that duct. Mitä se niinku meinaa? Missä on dukti? Where's the duct? Ei se kyllä näytä kasvavan yhtään missään mitään. Vaikka mihin sen pistää. Onko se laittaa ihan vaikka tänne, se kasvaa siitäkin. No ei vissiin. Under duct. Missä on ilmastointikanavan ventti? Tässähän se alun perin oli. En nyt näe missä on asioita. Katsotaan ympärillä vähän tarkemmin. Onks täällä waypointi sitten? Älä nyt sitä puskaa heitä mihinkään. Onko tää joku backtracking skenaario? Okay. Here goes nada. Yes. Awesome. Okei. Okay. Pystyn hyppää vaan tosta. En. Au.
Mä en oikein näe sen hitboxin, että missä ne ois. Niinku, onko se... Ei. Au, mä kuolin tätä menoa, kun mä hyppään ton päälle. Pitää vähän säilyttää tai ottaa takaisin helttejä. Vai voinko mä hyppii ihan ton päältä vaan tonne? Eiku mitä? Ai se pystyy kävellä sitä puolella, okei. No tehdään asiat sitten erittäin helposti. Mä olin sitä mieltä, että miehän lähen hyppäämään sieltä ylhäältä sitä vasta. Eikä käynyt mielessäkään, että tässä olisi joku automaattinen paina F ja se menee yksin sinne. Pentti, että no, ehkä pitäisi aina mennä siihen ajatusmaailmaan, että peleissä on yksinkertaisia ratkaisuja, mieluummin kuin vähän tommosia amadinmaisia, monimutkaisia tapoja. Sitten, missäs me ollaan oikein? Tonne pitää mennä. Eiköhän myös sinne mennä. Nyt en kyllä näe yhtään mitään, että... Muuten hyvä. Nyt taettiin kuolla. Tapahtuuhan sitä parhaimmallekin. Mun semmoinen käsitys, että tonne pitää mennä. Vai onko tuolla päällä jotain? No, siellä on pelkkää punaista ja tyhjyyttä, että sinne ei varmaan pidä mennä. Okei, joo. Se on se paikka, mihin pitää mennä. Oho! Okei, miksi se meni tähän? Vähän ovelo. Tossa on se seinämä, mitä... Minkä läpi mä äsken päässyt. No, siinä pystyy vetämään paippeja pois. Okei. Miksi et? Ihan hyvin voisit katsoa alas. Eihän siellä ole kumminkaan niin hurja pudotus kuin äsken oli. Siellä ei näkynyt pohjaa edes. Okei. Vähän liukka olonen tää muija. Niin. En sanonut yhtään väärämmät kuulostamaan sitä, mutta vähän liukas on tosiaan. Voinko me saada jotain apua täältä? Hei, vaikka tosta tommonen. Kato, ei tarvitse kuin työntää niitä päin, ne kuolee. Ei tarvi heittää edes. Kato, menee vaan tänne. Aijaa, no se ei toimi tähän kaveriin sitten. No, kuoli kumminkin. Okei. Okay. Eli alas vissi pitää mennä, eiku. Tonne noin. Kuuluu vaan kauheen kolaus. Ding! Joo. Eikö se kukaan taju, mikä täällä on meininki? Ei vissiin taju. Ne on vaan, että fuck this shit. Mitä ei ole tapahtunut kellekään. Kaikki on hyvin. Maailma on pelastettu, kun me ollaan niin sanotusti kontrollissa. Kato, sieltä löytyy jotain. Photo of someone's kids who probably worked here. I hope their parents are okay. Tonne noin. Kiitos waypointit. Mä en ikinä tietäis, mihin tässä pelissä pitää mennä. Mä oon niin monta kertaa ennen jumi, että... Tämä on tavallaan sarkasmia, tavallaan ei. Ottakaa nyt selvää, kumpaa se oli.
Oho, mennäsin pudota taas vaihteeksi alaspäin. Nothing to it. Oho. Easy peasy. Tuon voi repästä irti. Tuonkin voi repästä irti. This floor wasn't so dirty. My kid Alex should be around here somewhere. You're not supposed to be here. I saw you before. With those two doctors. You're not one of them. And you're not one of us either. I met the others. What was done to them? They've been testing us, extracting our powers and injecting us with new ones. Mason says it's for the greater good, but I know he's hiding something. And what about your parents? All I have left is my sister. Look, I don't know who you are or what you're really doing here, but we need your help. Please. I'll get you both out of here. Whatever it takes. You can trust me. Where do they keep the keys? One of the guards has a key. Helppo juttu sitten. Mennään tappaa gardi. Se ei pitäisi olla ollenkaan ongelma meidän kaltaiselle. Mikä tää nyt ikinä onkaan. Voi ei, se ampui minua tommosella PP-pyssyllä. You obtain the key to the prisoner's room. Okei. Alex, you need to go. Just get out of here. Don't try and save me. It's too late. Targeting. What? Nyt sen pää jäi tonne jumiin, onni. Sekin vielä. Tää oli hyvä se katsoin aikaan niinku katto tänne päin, että aha, siellä on muuja, nyt pitäis niinku ottaa ase esiin ja tähdässä kohti. Sitten se katsoini loppu ja tää oli, että ha? Sitä ei, oot sun viu, hei! Ja sit se jäi jumiin tonne. Voi elämä mykko. On tässä kyllä siis kieltämättä, se on tää helppo peli ja niinku mukava pelata, mutta siis jo, jos se ei ole minkäänlaista niinku haastetta, saati sitä niinku mitä nyt sanois. Taas työ unohitte, mitä mä teen tässä. Miten voi olla mahdollista? Noin. On se kunnos. Alex. Oh, thank God you're okay. Thanks to you. You really are amazing, Cass. You know that. You said the guards beat you. But you... Look, Cassandra, there's a lot I said that I had to say to get you down here. You know, prepare you for what you have to do. Oh, man, I just wish I could have told you sooner. But Cass, I really do care about you. I really do. What does that mean? You're freaking me out, Alex. Nice work, Alex. And Cassandra. You've grown up. Alex? You? And Mason? You know him? Now, now. You know what they say about shooting the messenger. You work for him? Alex meant no harm, and neither do I. I knew if you came back here,
traveled along your own timeline. It would jog your memories. You said I'd been here before. Yes. This was your home for a time. Home? What are you talking about? You see, I once worked for a company called Primatech that specialized in the capture and study of Evos. However, I found their methods antiquated, barbaric. So I left them behind and built the quarry, a safe haven for people like you to reach your full potential. You used my parents to lure me here. Look, we're doing good work here, Cass. Important work. After the June 13th bombing in Odessa, the whole world changed. Everyone picking sides, battle lines being drawn. It's a dangerous place for people like us. Us? You're an Evo too? He is. And your final test. Let's put her through her paces, Alex. See what she's learned. You lied to me! Used me! I didn't have a choice. We always have a choice. Aha. Se heittelee asioita mun naamaa. Tämä on niin kuumottavaa, että mä en tiedä. Hold. Okei. Okay. Jos meidän pitää mennä alas tai jotain. Noin. Se tappelu jatkuu täällä. Jos tämä tappelus voi kutsua. Noni. Näytä, mihin sinusta on. Voi ei. Mitä minä teen? Se imee minua puoleensa. Aha. Se putos. Okei, tässä pitää hidastaa aikaa. Muuten sattuu nielurasiaana. Kato, mä kuolin. Hei, me voidaan molemmat pörkätä sille Masonille. Onnan kun tapasit ekana. Noni, se siitä. Aina tässä bossitappelu on sama. Ihan se sama mikä peli on kyseessä, niin pitää vähän hakea ekaa sitä, mitä pitää tehdä. Ja sit se lataa koko jutun alusta, eikö niin? Noniin. I told you to run! I know you did. But I don't want to run! Ai se... Noniin, sit se putos sinne. Hieno. You're unable to time shift in this area. Pitäis mulla lähelle ja tehdä näin? En minä tiedä. Ehkä mun pitää kräpätä jotain ja heittää se päälle. That's probably an idea. Siinä se vaan pyörii. Sille pitää tehdä jotain, mutta... Mitenköhän mun pitää tehdä? No katsotaan. Ei se... Ei lentänyt sinne asti. Ota nyt joku sieltä mukaan. Heitä sinne. Noin, osu. Hienoo. Ja sit mun pitää taas telekinest blastin lähettää sitä. Noin, blöö, sinne putos. Ja taas mennään. Very nice boss battle. Otetaan tuolta joku ja blöm, piskataan sinne ja sit se pitää osua.
Okei, siinä on vielä kaari. Oi, joku osui minua, yksi heltti tai siellä, koska sama juttu kuin viimeksi. Sama juttu kuin viimeksi, joo. No ei osunut vieläkään. Okei. Ladataan helttiä, ladataan meidän timeshift-juttua. Okei. Ehkä me pitää charsata se vaan toi homma ja vetää sillä se. Ja meistä tarvitsisi varmaan mennä lähellekään sitä. Odotetaan sieltä joku nyt. No, emme nyt löydä mitään. Koitetaan vetää sitä latinkijutulla se. Jos mä nyt löydän jostain kerättävän asia. Noin. Noin, sinne menin. Ja vielä kerran. Kolmas kerta toden sanoo. Tarvitsis mun sillä sitä aikaa tässä, vai onko se ihan vaan tälleen? Ilmeisesti täytyy. Sillä on jotain puolustettavia asioita ympärillä siinä. Noniin. Jes, mä voitin! Why would you do this, Alex? Lying that long? Acting like you cared about me? Look, I did. I do. When I took the assignment, I didn't know that we'd become more than friends. That I'd want more than that. You had to know you can't build a relationship on lies. It wasn't all lies. Your family was here, in this place. No, you lied about my parents. Not your parents. You were here, and you're Alex, please. No, stay with me. You have to head down. Get out. Alex! She's still alive. She's still alive. Who, Alex? Who? My only friend. Achievement unlocked. You can always catch bullets if they're moving slow enough. Aha, jos ne liikkuu liian nopeasti, että pystyy nappaamaan niitä. No joo, siinä on tämän päivän episodi. Meni vähän pitkäksi jopa, yli tunnin. Tunnin nauhoitus ei pitänyt ihan näin pitkäksi venyttää, mutta... Niin kuin sanoin, ei tää niin tylsää pelattavaa, mutta tää on vaan vähän liiankin helpohkoa. Joten tästä jatkuu seuraavalla kerralla ja seuraavaan kertaan. Se on moro.